Tässä meillä on Lulu ja Lululle tehdään tänään sterilaatioleikkaus tähystystekniikalla. Aletaan valmistelee Lulua leikkaukseen. Eli kanyloidaan, laitetaan suoniyhteys ja ajellaan karvat ja pestään leikkausalue. Nämä tähystysleikkaukset on nyt aika paljon yleistynyt. Näitä tehdään aika monella klinikalla Suomessakin jo. Ja tosiaan siinä mennään kahdesta pienestä haavasta, jotka tulee tuohon koiran mahaan. Tähystimellä nähdään sinne vatsaonteloon, eli me nähdään ne vatsaontelon elimet. Tuossa on mahalaukku, tuossa ja suolistoa tuolla. Tuolla on meidän munasarja. Toimikaan nyt keskellä tuota näyttöä. Munasarjat poistetaan käyttämällä semmoista polttolaitetta. Tästä näin lähdetään tuota polttaa. Munasarja on tuolla. Okei. Eli ne poltetaan irti ja sitten ne otetaan siitä reijän kautta ulos vatsaontelosta. Siinä jää pois se kiristys, joka perinteisessä tekniikassa tulee ligatoimalla ne munasarjat. Noin. Okei, sit katsotaan vähän, ettei ole verenvuotoja. Yes, let's look that there is no bleeding. No, no bleeding at all. Yes. Okei. No sitten käännetään taas koira pystyasentoon ja lähdetään poistamaan niitä munasarjoja sieltä. Vito tulee pihdeillä ja tuu hitaasti. Yes, siellä olet. Grab the ovary. Okei, sit Vito lähtee vetää. Pull it a little bit slowly, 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 slowly. Yes, good, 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 good. Ja nyt mä lähden vetää hiljalleen sitä portin kanssa ulos. Sieltä se näkyikin, kun se lähti menee läpi sieltä portista. Ja täältä se tuli. Noniin. Sitten ennen kuin lähdetään poistamaan mitään, niin katsotaan, että meillä on kaikki koko munasarja kudos pois, mitä me halutaan, että on pois koirasta. Tuolta me päästään sinne käsiksi. Eli ne tuli ihan kokonaisena. Meillä on jäljellä nämä kahden pienen reijän sulku. Verrattuna normaali avoleikkaukseen, niin siinä se haava on semmoinen, sanotaan tästä tähän, koko matkalta. Ehkä jopa vähän pidempi. Mutta meillä on kaksi pienen pientä haavaa ja ne paranee tosi nopeasti kyllä.